Haluatko sinä työn, jolla on merkitystä? Me Fingridillä pidämme valot päällä valtakunnassa. Parasta mun työssä on ehdottomasti työkaverit. Siinä yksi. Ja sen lisäksi just se, että täällä kannustetaan oppimiseen ja ammatilliseen kehitykseen tosi hyvin. On tilanteita, missä pitää toimia tosi nopeasti, koska toimitaan kuitenkin aika kriittisellä alalla. Tilanteet elää koko ajan. Mä oon ehdottomasti Wonder Woman. Se mä oon. Fingrid. Meillä jokainen on oman työnsä toimitusjohtaja.